Et jotain mieltähän mä oon jostain asiasta, mutta jos joku tuo jotain parempaa, kyllähän täytyy olla siis ihan kummallinen poliitikko, jos ei osaa sitä muokata sen mukaan, mitä ihminen on tuonut. Et en mä nyt sillä tavalla katso, että toi edustaa jotain muuta puoluetta ja miksi mun pitää tukea hänen ajatusmaailmaa. Kyllä mä tuen. Jos on jotain järkevää, sitä pitää katsoa, sitä yhteiskunnan kokonaisvaltaisesti pitää katsoa. Ei vitsi, mä toivoisin, että ihmiset oikeasti ajattelis tolleen. No kyllä mä näin ajattelen. Silleen, mitä sä ajattelet. Mä itse ajattelen kanssa silleen, ja se oli myös se syy, miksi mä sanoin sulle, että syy, miksi mä en ole missään poliittisessa puolueessa, on just se, että monesti niin kuin, ei sun pitää olla tässä ryhmässä, ja sun pitää olla tätä samaa mieltä, vaikka sä et olisi välttämättä samaa mieltä asiasta. Tai ehkä tää on mun tämmönen ennakkoluulo politiikkaa kohtaan ylipäätänsä. Kyllä mä on monien muidenkin eri puolueiden aloitetta ja ajatuksia on tukenut lautakunnissa ja johtokunnissa ja miksei valtuustossakin silloin, kun mä olin aika lähellä siellä. Mutta mä en ole siellä sen takia, että mä haluan jyrää. Mulla on joku, mitä mä edustan tai mitä mun puolue edustaa. Vaan, siis meidän puoluehan ihan oikeasti aika paljon koostuu sen tyyppisistä ihmisistä, joilla on idea, jotka ovat hyvin pragmaattisia ihmisiä. Et ne ei katso, onhan tietysti isoja päällimmäisiä asioita, mistä ehkä vähän kinastella tuolla julkisuudessa, mikä on ihan tyhmääkin. Mutta mun mielestä... Kuten? No, ilmasto on yksi hyvä esimerkiksi. Jotenkin oletetaan, että joku puolue omistaa sitä, tai maahanmuutosta, kun keskustellaan. Oletetaan, että joku... Ei kukaan muu voi puhua kuin joku tietty puolue. Sitä ajatusta mä itse vierastan, koska... Nämä on yhteiskunnallisia asioita, ja niistä asioista voi ihan järkevästi ja avoimesti keskustella. Mm. Ei se tarkoittaa sitä, että mä vihaan toista tai mä vierastan toista ihmistä, vaan siis sitä vartenhan me ollaan siellä politiikassa. Me ollaan rakentamassa harmoniallista yhteiskuntaa, missä meillä kaikilla on tila hengittää. Ainakin minä itse henkilökohtaisesti sitä varten mä oon siellä. Et voi olla joku muu, jollakin on toisenlainen motiivi, mutta mulla on se. Ja kyllä mä en välttämättä aina ole se mun oman ajatuksesta kiinni koko ajan, että tästä mä en tinki, tästä mä en luovu. Mä en itse henkilökohtaisesti tykkää sitä. Että kyllä mä muokkaan se mun ajatusmaailman, että jos joku jotain kivempaa ja fiksumpaa tuo esille. Ja toi on mun mielestä niin kuin kypsä tapa ajatella asioita. Se on mahdotonta, että kaikki tietää kaikesta kaiken. Ei, eikä sun tarvitse tietää. Siellä on asiantuntijoita, siellä on virkamiehiä, ja, jotka on sitä varten kouluttautuneet ja on palkkattu sitä varten ja... Ja mun mielestä meidän pitäisi niihin heihinkin luottaa. Mutta kuitenkin, jos meillä on joku asia, mikä herättää keskustelua tai kummastusta, kyllähän se on suhteessa heihinkin se on reilua, että me jotenkin perustellaan. Että miksi me ollaan. Toki poliitikathan on ne, jotka päättää asioita. Virkamiehet tuovat. Mutta kuitenkin, että valtavasti duunia hekin tekevät sen asioiden eteen. Että siinä mielessä, että kyllähän... Pitää heillekin jotenkin kertoa, miten me ollaan toista mieltä tai miksi me vastustetaan sitä, mitä he tuovat esille tai mitä ne esittää meille. Et siinä.